Det var jeg bagved. Ja eräänpä katsomassa, että tänä päivänä näkyy Porrasjärvelle. Sinä suoraan. Märkääniä. Plus yksi astetta lämmin. Täällä on taas vähän niinku talvisempi keli kuin meillä keskustassa. Se on hyvät kengät jalassa, Stevin. Kevyt saa. Ne oli muuten uutta mallia tehdä näistä. Oli joku arvontajuttu tuossa. Joo, uusi malli tuli. Oli enemmänkin työkenkää, enemmän sitten vielä naulasuojattu pois. Täällä on paljon viileämpi kuin meillä. Huomattavasti. Viileämpi. Mennäänpä sieltä. Tämä lampi vielä. Pilkkiä kestää. Niinhän se onkin. Kuva. Selitit vielä. Pilkkiä kestää. Siellä on pilkkiä, kun mä kyllä menis tänne. Mä kyllä menis tänne. Noille jäljittää. Kyllä se pilkkiä kestää. Niitä on kyllä kovin vahvaa tuo jää. Se voi olla. Meillä on 5 senttiä. No mistä sen tietää, mistä sen? Minä en lähde pelastamaan sitä kyllä tästä. Kato nyt tässä vielä. Minä sanon tästä. Kato, tässä on ihan sulla tässä, kun tuo puro tuossa laskee tästä. Sen verran virtausta. Virtausta on tuossa. Tuolla on se puro, laskupuro. Tuolta tulee, eikö mistä se tuli tää? Se voi olla hyvinkin syvää tuossa. Vesi on korkealle. Kyllä tuo hullua hommaa tuommoinen pilkkiminen, kun tämmöisellä kelillä mennään pilkkimään. Täällä on vesi korkealla. Tuosta, mene tuosta yli. Häh? Euron saat, kun menet tuosta yli. Tätä puuta pitää.
Mutta toista puolta helpommin. Tästä näin. Tästä. Tässä on tämä hieno kivipöytä. Tässä on se väliettä taukoa. Tarjoilupöytä. Siellä on porraservi näkyy. Oho, läpäsin siltä. Ykkös mä näytti vasemman suunnan. Nyt päästäänkö me tuolta ylikyttöstä päästä. Siellä on laskuproja. Sanotaan tuuli vai? Sitten en tiedä, päästäänkö me sieltä yrittää. Mitä tähän on kattoo? Käydään kattoo. Korppi. Takana. Täällä on rauhallista. Olen jäällä. Aika heikon näköistä tuo. Kyllä tuonne moni. Pulluasti noussut vesi. Tää meidän käy niin huonosti tuossa. Käydään katsomaan. Aika korkea. Aivan varmasti. Taisi käydä aika huonosti tässä. Ei tästä pääse mitenkään. Ei mitään mahdollisuutta. Vai onko? On tuo. Ei. Eihän tästä nyt. Ei tästä. Katsotaan, kokeillaan. Miten syvää tuossa? Eiköhän se on sitä niin syvää. On se kyllä korkealla vesi. Se menee tuosta kato pitkästi ja se on niin leveä, ei tuosta pääse mitenkään tuota. Mä käyn sen katsomaan. Uskon, se on aika leveä tuo pudotus. Niin, että mä oon kapeita kohtaa. Pitää koskaan kyllä tästä mennä. Näyttää kyllä pahalta, kun tässäkin on vettä.
Jaa. No siitä se muutti. Ei. No niin, se on oikein syvä. On se kyllä syvä. Sieltä kun tuo tipahtaa toi. Tuohon ei uskalla kyllä hypätä. Elämme. Se voi katsotaan tipauttaa sitten, se on polveasti. Se on kyllä kapea kohta tossa nyt. Tästä on kiven takana. Purkataan kiven taakse. Oho, ei sitä pääse. Kauheita ryteikköä. Se ei leveä, mutta nämä on isoja kiviä tässä. Tuosta hyppäisi, mutta se on niin... Tästä hyppäisi tuosta, mutta se on niin kova puotos alaspäin, ettei vittu. Ei sitä pääse. Et sä sitä pääse. Kato nyt keikahat sinne. Onko se syvä? On sillä syvää. Se on metri. Metri ainakin. Ei muuta toista puolta poroservyä. Karmeita ryteikköitä. Mennään pari koivua. Kaksi koivua mennään nurin. Ei sitä pääse, se on niin syvä. Se on metri. Kun muuten alavirtaan tultiin, niin ei pääse. Kyllä se on mentävä tuonne takaisin. Tulipahan täälläkin käyttöön. Mä oon mennyt painon yli puolen saappaan tuossa.
Mä ajattelin, mennäänkö hörppääkö vettä. Ei kuitenkaan. Pääsi tuulemaan. Dobermanni tosiaan hyökkäsi tässä vastaan äsken polulla, kun tein timevarp-videota. Yhtäkkiä tulee haukkuen tuolta hirveitä vauhtia. Ei ollut oikein omistajien hallussa tuo koe. Unohtanut se koulutus. Koiran koulutus. Nämä on hienot kalliot. Moi. Moi. Oikas. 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 Tämä Porreserve silta vielä paikalla. Eikä se vieläkään ota vesi tuohon. Mä ottaa siltien tuohon. Ei se kyllä. No ei se ota, joo ei se vielä. Eikä se tämän korkeammaksi tää vesi kyllä nousikaan. Keväällä. Mistä tuolta? Kyllähän me sieltä päästään, mutta mistä me halutaan mennä? Ei me sieltä päästä. Tässä mä kiertää tuolta kumminkin sitten ja katsoa. Katsoa mistä katsoa pois. On kyllä vesi korkealla. No ei tuolla lenkkarilla on kyllä hirveä. Saapahan kengät pestyä samalla. No joo, kiertämällä kauempaa. Kyllä täällä lenkkarit kastuisi kumminkin. Sen verran kosteet. Näillä menee hyvin näillä punaisilla kengillä.
maailman parhaat vaelluskengät. Nämä tummemmä väriset talvi kevyt saa. Nämä on kyllä siitä hyvät kengät, että kaupasta kun ostaa, niin se kun vetää suoraan jalkaa ja lähtee vaeltamaan, niin se on ihan tarvii mitään muotoilua. Kengän muotoilu on niin kuin nahkasarkaa. Nahkakengä. Mä oon mietitty väärin, kun sinne oli jostain meidän ohjeista, että kyllä veden äärellä on tietenkin mukavaa olla, mutta usein siellä on hyttysiä ja me ei ole näitä retkeä nyt kenssä, mutta on tossakin tietenkin. Tästä on tästä puro ylitys kans, mutta tässäkin on puro tuolla. Mennään tästä. On täälläkin puro. Se on syvää tietenkin siinä. Sulla on kepit. Haluatko kepit? En mä nyt halua yhtään mitään tässä vaiheessa. En mä nyt ole tällä keppi pois, että mä pääsen nopeasti sitten pois. Mutta kun on hankala kyllä. Kutjuu. Nää puut. Olipa kyllä hankala. Niljakkaita ja hutjuvia ja joku sauva tuossa auttamassa siihen. Joo, ne hutjuu, eikä tiedä, antaako se periksi. Tuosta sun rinkan kanssa kova mennä, täysin rinkka nelässä. Se kun heiluu siellä. No niin, miten nyt noin kävi? Omasta mielestä. Miten nyt meni omasta mielestä? Oliko? Miten mä oon kokenut eräjormat? Se meni. Mulahti. Se meni noin syvälle. Niin. Justiin sanoi, että tässä on vielä roppeja, että niin. Siinä voi olla metrin syvää. Niin kerkesin just sanoa, että voi olla syvää ja tuossa näkynyt, katso tuossa. Näkö polku? Siinä se on se mulahdus. Joo. Kävi omaan nilkkaan. Arvaanko tällä rappaa? No on, mutta ei se, et sä sitä nyt saa varmaan tästä. Se on semmoista. Se on turha enää miettiä, kun se on housussa jo. Noin, mukavasti solahti sinne. Noin. Mm. Joo. Eli nyt sitä äkkiä. No ei tässä nyt kiirettä. Tyy! Omasta mielestä. Tämä ei se oikein ole hyvin käynyt kyllä, mutta näillä mennään. Eräjormat tämmöisestä paljon kuule. Viittaa tämmöistä pikkujutuista. Tämähän sukkapesu ainakin tulee nyt, kun sukka tuolla kirnuaa tuolla kengässä. Kuuluuhan tämmönen
Sukka maistuttaa kengessä. Joutuu pestä nää housut. On. Joutuu pesuun heittää housut. Kapasit. Mutasit. Onneksi ei nyt ole pakkasta erityisesti. Voi olla kuin plussakin. Tässä pakkasta olisi viisastettu. Jäätyisikö näkkiä? Se on tuo polku, kun niin petollinen tuolla toisella puolella. Miten voi olla? Kuka nuo on tehnyt nuo kuopit? Aivan joku telukka. Telukka vai? Ilmastonmuutos. Joo. Onneksi ei kamera tipahtanut sinne kuoppaan. Mä tuossa Stiinassa kiinni. Korppikin tuo nauraa ratkottaa. Ei hetkinen sitä päästä. Tuolta. Tuosta just, tuosta menee oikein. Tää muuten tää vesi alkaa tää saappaa sen vähän lämmetä. Kieppejä tarvittiin tässä. Sankliliukka tai kivi. No, nuo tikut tuossa se auttaa siihen. Tässä ei pidä sievinkenkään. Mä enää jyrkkää. Liukas kivi ja juurakka. Juurakka menee siihen. Nyt ollaan takaisin tässä. Mennään samaa. Reittiä takaisin. Pitää tästä reilu 3 kilometriä tuossa. Tämä mulla otin itteni, niin joku 7 kilometriä. Koko 4 pistettä. Tekin pakko nyt lähteä pois. Tein nyt muutenkaan paljon pitempää sinne. Voin kiertää tuota toisin kautta, mutta siitä olisi tullut kyllä sitten yli 10 kilometrin lenkki. Kyllä se olisi mennyt sekin. Ei märissä kamppeissa. Mulle haittaa ihan noin. Tästä vaan. Erämaa on julma. Arveluttaa tuossakin vähän astua. Ei tossa nyt ole kyllä ennen mitään kuoppia. Tunnen nämä omat taskuni. Tunnen joka kuopan.